No niin, ja tervehdys taas uutta lyhyt video, vois näin sanoa, uuden lyhyt videon parista. Tänään testataan taas jotain uutuutta. Eilen testattiin suklaalevyä ja tänään testataan Sisu hiilipippuri. Uutuus tämmönen tulee maistamaan. Tuollaisia. Maista. Joo, kyllähän tää antaa tää pippuri semmosen pienen ihanan sivahteen tähän makuun. Mutta makeeta tää on. Sitten hyvä. Tälle minä annan tasan 4/5. Mutta semmonen maistelu tällä kertaa. Kiitos.